Lenni Tiikerin podcast. Tervetuloa uuden podcastin pariin. Moikkelis vaan, lokakuun podcast. Lokakuun menossa luoden kauniit syksyn värit. Kesä loppuu ja syksy vahvistuu. On hienoa, kun täällä Pohjolassa voimme kokea 4 vuoden aikaa. 3 kuukautta kutakin. Syksy, talvi, kevät ja kesä. Luopumista, hiljaisuutta, kasvua ja runsautta. Nopeat syklit luoda, rakentaa, luopua, rauhoittua ja taas aloittaa alusta luomaan uutta. Suunnitellaan ja toteutetaan. Minun kevät, kasvun alku, on nyt, kun luon uutta vaihetta elämääni. Aloitan uutta. Rakennan hyvän pohjan, toteutan, tasapainotan, laajennan, kerään mahdollisuuksia, nautin, autan. To-do-tehtävälista on pitkä, mutta alkaa selkeytymään. Kävin risteilyllä maisemanvaihdolla. Risteily, vaikkakin lyhyt, selkeytti mahdollisuuksia ja joissa pohdimme, mitä tehdään tulevaisuudessa. Pohdimme eri ideoita ja mahdollisuuksia. Minä olen hyvässä tilanteessa, jossa voin pienillä kustannuksilla laajentaa toimintaani niin, että tulevaisuus näyttää hyvältä. Terveystuotteet, jotka on Cinzinon testipohjaisia, antaa luotettavan kumppanuuden. Olen ryhtynyt aktiiviseksi Cinzino-tuotteiden jälleenmyyjäksi. Tuotteet, jotka vahvistavat sinun terveyttä ja hyvinvointia. Tuotteet, jotka antavat potkua eturauhasen hyvinvointiin. Tuotteet, joilla saat myös peniksen massan kasvun tuloksia. Tuotteet, jotka lisäävät henkistä hyvinvointiasi, virkistää ja voimistaa. Esimerkiksi nopeampaa tulosta antava peniksen jelkkausohjelma tuettuna spiruliinatuotteella Cinzino Psykoosi Plus X20 Spiruliina Maxima sisältää luonnostaan runsaasti ravinteita, kuten proteiinia tuottavia komponentteja, jotka vaikuttavat lihasmassan ja koostumuksen säilymiseen ja vahvistamiseen. Proteiini ja muut hivenaineet vaikuttavat myös siemennesteen laatuun ja voi jopa lisätä sperman määrää jossain määrin säännöllisesti käytettynä. Cinzino Psykoosi Plus X20 tasapainottaa myös henkistä voimavaraa stressaavassa elämäntilanteessa. Jos haluat parantaa myös eturauhasen hyvinvointia, niin testattu Cinzinon Protect Plus parantaa eturauhasen hyvinvointia huomattavasti. 3. hyödyllinen tuote on X-Gold, kurkuma-uute, joka sisältää mustapippurin piperiiniä. 4. tuote on ylellisyyttä, joka lisää henkistä voimavaraa, vahvistaa itsetuntoa ja onnistumisen tunnetta. Tuote on kallis, mutta sen arvoinen, joka kannattaa kokeilla yhdistettynä tähän konseptiin. Aurinkokuivattu kahvi luo yhdessä muiden tuotteiden kanssa selkääsi aurinkopaneelin, antaen virtaa koko päiväksi. Tuotteet saat minun Cinzino verkkokaupasta, jossa on paljon muitakin terveyttä tukevia tuotteita. Gold sekä kahvin saat brändituotekaupasta. Laitan linkit tuonne info-osioon. Kiitos kun katsoit. Mahtavaa ja kaunista syksyä. Toivon sinun ottavan vastaan minun verkkokaupan ja aloittavan tutkimaan tuotteita ja parantamaan terveyttäsi. Tuotteet on markkinoilla maailmanlaajuisesti ja voit saada niitä missä sitten asutkin ja vaikutat. Lenni Tiikeri kiittää. Kiitos.